No niin, täällä sitä mennään heti aamusta ja mennään tästä tien yli vaan eteenpäin. Tässä ja joo. Mä itse tulin tähän. Hetkiksi täällä on joulukuusen valot, tai kuuseen pistetty jouluvalot ja tähän on jysäytetty tämmönen. Kunnia Jumalalle on jysäytetty siihen. Sellainen siinä ja tästä se kohta. Meitsin päivä alkaa tästä kohta. Tämmöstä. Mitäs tässä muuta? Ei muuta kuin metsi jatkaa täältä matkaa ja tästä Lempäälä heräilee ja siinä on Lempäälän jouluvaloja pistetty siihen ja siinä on toiset jouluvalot, niin hei, mutta kun mä jatkan matkaa täältä, ei muuta kuin kohta alkaa meitsin päivä ja muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä. Ja täällä vähän naakatkin menee niin pirusti. Siinä on kuutamo näkyy siellä. Kuu näkyy siellä ja tällaista tähän aamuun sitten. Ei muuta kuin hyvää alkavaa tiistaita kaikille ja näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.